esittelen tätä oopperan Aaria-nimistä tekoälyä. Ja nyt tietenkin aikaisemmin puhelimellani on ollut Chrome-selain ja kaikki menisi nyt Chromen kautta, mutta olen vähitellen siirtymässä Operan käyttöön, koska siinä on molemmat tämä Perplexity ja Aria. Ja nyt mulla on tuossa Operan kuvake ja aukaisen sen. Ja se näyttää sen, mitä viimeksi olen katsonut, mutta jos menee tähän kotisivulle, niin tällä lailla olen sijoitellut sitten näitä sivuja tähän pikanäyttöön, mikä tämä nyt nimeltään onkin. Ja jotta pääsen katsomaan niitä sitten tämän Aarian avulla. Esimerkiksi ottaa nyt tästä tämä minun Scoop-lehteni. Siinähän on, katsotaan nyt vielä, siis minä kertaan. Tässä Aariassa ja Perplexityssä on etuna se, että siinä ei tarvitse kirjoittaa tai muotoilla sitä promptia, vaan sen voi valitsemalla täältä saada ikään kuin sen kyselyn haun. Ja näytän sitä nyt, tai totuttelen tätä tähän. Ja siinä, no niin, mennäänpä eteenpäin. Otetaan jokin näistä artikkeleista tästä minun Scoop-lehteni kautta nyt. Siellä on hyvin paljon kaikenlaisia. Ja otetaan nyt, onko siellä, muistaakseni siellä oli Rihanna. Katsotaan noin. Minä klikkaan auki tuon Rihannan jutun ja nyt sitten, jos kuvittelen, että olisin sitten suomea opiskeleva, enkä tiedä kaikkia sanoja. Tietenkin tässä on se, että kun minä olen suomalainen ja minä pystyn kysymään siltä ihan hyvin, en tiedä kuinka hyvin sitten esimerkiksi maahanmuuttaja-opiskelija osaisi kysyä. Mutta jos minä nyt luen tästä alusta, ja ihmettelen vähän sen. Rihannan teepaita sai fanit sekaisin, näin laulaja kommentoi eläköitymishuhuja. Ja nyt jos pitäisi saada selitys tältä tekoälyltä jotenkin, että vaikka tuossa sai fanit sekaisin, no minun ei tarvitse sitä kysyä, koska kyllähän minä sen ymmärrän, mutta ymmärtäisikö maahanmuuttaja? Yritän keksiä tässä sellaisia probleemeja maahanmuuttajalle. Niin minä keksin, että minä voisin kyllä hakea tuolla sanalla sekaisin, niin se hakisi kyllä ihan hyviä selityksiä sille sanalle. Mutta minä keksin, tämä on se erikoisuus. Keksin, että jos minä valitsen pidemmän kappaleen, tästä esimerkiksi valitsen yhden sanan ja sitten vedän sen tällä lailla, niin nyt siinä on valittuna tämä otsikko. Ja tässähän on tämän 3 pisteen takana on sitten se Perplexity, mutta siihen emme tällä kertaa keskity tuolla Ask Perplexity, vaan tähän Ariaan, jolla on semmoinen erikoinen ominaisuus, että se pystyy ottamaan nyt huomioon koko tämän tekstin, mitä on valittu, ja vastaamaan sen puitteissa. Toiset tekoälyt vastaavat vain minun käsittääkseni yhteen kysymykseen. Katsotaan, kysy Arialta. Ja tässä on se hieno erikoisuus, että se pysähtyy tähän, että hei, miten voin olla avuksi tämän tekstin kanssa, ja sitten sinne on se teksti, valittu teksti, niin minä voin nyt kysyä siltä. Minä voisin kyllä kirjoittamallakin kysyä, mutta paljon helpompi on kysyä puhumalla. Tuossa on näppäimistö, että voisi kirjoittamalla. Jos mä painaisin tuosta kerro lisää, niin se alkaisi pöpöttää tästä tämän tekstin pohjalta. Mutta minä haluan tältä kysyä erikoisesti jotakin sanaa, ja tässä tapauksessa se oli se sekaisin, mitä tarkoittaa sekaisin, niin minä kysyn. Mitä tässä tekstissä tarkoittaa tuo sana sekaisin? Ja nyt kohta kuullaan, mitä tekoäly sanoo sille sanalle sekaisin. Sana sekaisin tässä yhteydessä tarkoittaa sitä, että Rihannan teepaita herätti suuren innostuksen tai kohahduksen fanien keskuudessa. Eli fanit reagoivat voimakkaasti tai intohimoisesti Rihannan teepaitaan ja sen herättämiin huhuihin eläköitymisestä.
Minun mielestäni siinä oli oikein hyvä opettaja, joka selitti tätä sanaa sekaisin ja selitti siinä nimenomaan siinä tekstiympäristössä tosi hienosti. Ja nyt lopetan.